Moikka kaikille ja tervetuloa kanavalleni. Tänään käydään tiettyä seikkoa, joka mielestäni kuuluisi jokaisen keräilijän kokoelmaan. Kello on siis Seiko SRPB 051, eli Samurai. Tämä on musta versio, mustalla bezelillä harmaalla. Kellossa on upea vohvelitaulu kunnioittaen vanhaa samuraita. Upea sekuntiviisari, jossa löytyy punaista. Kello on Seikon 4R35 koneistolla, eli löytyy windingeja, hacking. Päivyri, Seikon upea Lumibright Lume löytyy kellosta. Bezel on 120 klikkiä yhteen suuntaan. Noin. Mielestäni kohdistuu ainakin tämä yksilö. Tuleeko se täysin 12? Joka Seiko mielestäni on parantanut nyt ainakin vuoden aikana, mitä kelloja on tullut, niin yleensä chapter ring ja bezel kohdistuvat kyllä suhteellisen hyvin. Pahoittelen valosta. Samurai tulee siis metallirannekkeella Seikon tuplalukituksella. $22 milliset lugit. Mielestäni ranneke on kyllä hyvä. Nuppe ei ole koristeltu tai signeerattu, kolmosen kohdalla tietenkin. Nuppi sinällään mielestäni yksi mukavimmista, mitä Seikolta on tullut, koska saa hyvin kiinni ja samalla sitten vedettyä. Kello on minulla ollut toistamiseen. Aluksi minulla on ollut SRPB 55, eli se gunmetal-versio. Sitten myös käynyt PADI-versio, jossa on parin kanssa tehty yhteistyö ja siinä löytyy kaksivärinen lume Pepsi bezelillä ja sen sellaista, että Samurai on tullut kyllä tähän talouteen muutaman kerran ja jostain syystä ne myös lähtevät, mutta kyllä on pikkuhiljaa tullut siihen tulokseen, että jokaisella Seiko-keräilijällä pitäisi Samurai olla. Tietysti ymmärrettävää, jos ranne on hieman hirompi tai pienempi, niin istuvuus ei välttämättä ole paras. Kuten huomaatte, niin tämä on aika jämäkän kokoinen. Seuraavaksi käydään hieman speksejä läpi. Eli kello on 43,8 milliä leveä. Tietääkseni ei nuppia laskettu mukaan. 13,5 milliä paksu, joten hieman löytyy korkeutta, mutta mielestäni istuu vielä hyvin. Päästä päähän 48 milliä. Lasi on Hardlexia, Seikon omaa tuotantoa, mineraalille verrattavissa, mutta vissiinkin enemmän naarmuja kestävää. Niin kuin sanottu, ihan Seikon tekemä oma ranneke, tupla lukituksella toimiva. Ei valittamista, mutta ainahan saisi olla hieman parempi. Kello on vesitiivis 200 metriin. Pistän tuonne ylös vielä kuvaa sitten mielestäni erikoisimmista uuden generaation Samurai-malleista.
oranssia USA-mallia. Thaimaan Limited Edition Zimbe. Ja aivan kohta myös tänne Euroopan päätyyn on tulossa Safety Ocean-malli. Sitten tähän loppuun rannetetaan vielä tätä. Tällä hetkellä ranteessa on SKX Modi. Taulu ja viiserit vaihdettu. Mielestäni sopii ja näyttää hienolta. Jos haluatte tästä pientä videota ja tietoa, niin pistäkää vaikka kommentteihin. Niin tehdään tästäkin pieni review-video. Pistetäänpä sitten samurai ranteeseen. Siinä se koristelee. Itsellä on noin 18,5 senttiä paksu ranne ja itselle ainakin samurai sopii hyvin. Joitakin hyvin on kuullut, että häiritsee nuppi tai sitten nämä sivut täältä pystyy painaa ranteeseen ikävästi. Mutta kiitos teille, että jaksoitte katsoa videon loppuun asti ja muistakaa tykätä ja seurata, niin saadaan lisää materiaalia. Kiitos teille ja ensi kertaan.